Olemme nyt luomassa animoitua tarinaa iPadin avulla. Ja tässä työssä on kolme eri vaihetta. Ensin sinun tulisi keksiä hyvä tarina. Toisekseen sinun tulisi piirtää ja luoda hienoja taustakuvia. Ja kolmanneksi sinun tulisi kertoa ja samalla piirtää tarina iPadilla. Luomme siis ensin hyvän tarinan, mutta miten se tehdään, jotta se kuulostaa innostavalta vielä lopussakin? Yksinkertainen tarina voi koostua kolmesta eri jaksosta. Ensimmäisessä jaksossa sinun tulisi keksiä jonkunlainen ongelma, joka vaan syvenee ja syvenee. Toisessa vaiheessa, toisessa jaksossa, sinun tulisi keksiä jonkunlainen ratkaisu tähän pulmaan, tähän ongelmaan. Ja ensin tämä ratkaisu vaikuttaa järkevältä ja toimivalta, mutta se ei ehkä toimikaan. Kolmannessa vaiheessa keksit toisen ratkaisun tai toisen tavan, ja sillä tavalla alkuperäinen ongelma saatiin ratkaistua. Tässä esimerkissä ongelma on hiiri, jota pelättiin, ja siihen oli ratkaisuna hiiren loukku, mutta se ei toiminutkaan hyvin, koska tämä hiiri oli liian ovela ja juusto oli liian hyvää, joten tämä hiiri kutsui kaikki ystävänsä kylään syömään juustoa. Kolmannessa vaiheessa ratkaisuksi valittiin mädäntynyt haiseva kala, joka kyllä poisti tämän hiiriongelman, mutta valitettavasti myös isäntäväki joutui muuttamaan kodistaan pois. Eli ensimmäinen tehtävä on, että luotte jonkunlaisen tarinan, joka perustuu näihin kolmeen eri vaiheeseen.